ensimmäinen tärkeys se, että se todella valaisee, että näkee mitä tehdään. Ja toinen on se, että mielellään kirurgi itse voisi valoa kohdentaa ja säätää. Kun kirurgi säätää sitä valoa, niin se, että hän ei vahingossa sitten koske ei-steriilille alueelle, vaan säätökahva pitäisi olla steriili ja mahdollisimman yksinkertainen, muutamalla liikkeellä säätö pitäisi onnistua.